No silloin kun merikotkan suojelua aloitettiin 70-luvun alkupuolella, niin tilannehan kotkan kannalta oli todella surkea. Pesiviä pareja oli vain reilu 30. Eli tämmöinen uljas eläin Suomen luonnosta oli ihan tyystin poistumassa. WWF sitten mietti, että mitä asialle voisi tehdä, ja kutsui koolle ja perusti tämmöisen vapaaehtoista ihmistä koostuvan työryhmän. 80-luvun alussa kuulin tämmöisestä WWF:n merikotkatyöryhmästä ja liityin sillä lailla, että mulla oli talviruokintaa. Ja se oli ilmeisesti melkoinen hämmästys, että sitten osoittautui vuosien kuluessa, että tämä ruokinta oli todella tehokas keino. Kun näitä ympäristömyrkkyjä ei niin paljon enää kertynyt kotkaan, niin myös nämä muninat alkoi onnistua. Ja sitten tämä kotkakanta kääntyi nousuun. Me ollaan talviruokinta lopetettu jo vuonna 2000 kyllä. Siis laajemmassa mittakaavassa. Nyt tämä tulee niin kuin omillaan toimeen. Mä olen iloinen siitä, että pari on onnistunut pesintä. Mutta kannan seuranta on erittäin tärkeä edelleenkin. Ja edelleen valistustyötä vaaditaan koko aika ja suojelutyötä. Tämä on meidän kansallisaare kuitenkin, tämä merikotkakin. Että on se hienoa, että sen tulevaisuus niin kuin on jollain tavalla taattu tässä, kun poikasi tulee. 1-8-0. 2-3-1-8-0. Joo. Punamusta. Tuuli yltyy ja kohta tulee sade. Näköjä. Pidä kiirettä. Okei. Ei voi hosua. Se vie oman aikansa. Itämeren kunto on yksi tosi tärkeä kanssa, että jotta niiden elinympäristöt säilyisi. Onhan se edelleen erittäin saastunut meri, mutta koko aika tehdään työtä. WWF tekee valtavaa työtä sen eteen koko aika, että kaikki lannoitteet ja muut ja öljyt ja eteen, niin kaikki valutettaisiin tuohon Itämeriin. Et ei sitä pidetä kaatopaikkana, sitä ei saa pitää missään nimessä. Et pitää kunnioittaa ja arvostaa tätä hienoa merta, mikä meillä on, vaikka se onkin aika matala verrattuna johonkin valtameriin. Se työ on tuottanut tulosta. No moi! Terve! Kato mitä mä tuon. Tämmös. Kato. Tämmös. Merikotkan suojelu on pitkään työstä työtä. Ei sitä voida katsoa, tänä vuonna hoidetaan toi juttu kontikseen ja huomenna lähdetään tuota hommaa tekemään. Et ei se toimi niin, vaan se on siinä vuosien saatossa huomaa pikkuhiljaa sen kannan kasvun ja poikasmäärien lisääntyminen. WWF ei ilman näitä vapaaehtoisia missään tapauksessa olisi voinut onnistua tässä, kun mä oon miettinyt, että minä en viranomaistyönä tämmöistä ei voisi tehdä, että se maksaisi niin paljon. Yksityisten ihmisten lahjoitukset on ensiarvoisen tärkeitä, koska kuitenkin koituu kustannuksia, vaikka tämä työryhmä tekeekin vain kulukorvauksilla. Eli yksityisten ihmisten tuki joko kertalahjoituksena tai vaikka vaatimattomanakin kuukausilahjoituksena mahdollistaa tätä työtä. Se on ihan mittaamattoman arvokasta ja uhrautuvaa työtä, mitä nämä merikotkatyöryhmän jäsenet on tehneet.